Ja Forten keskiviikko vieraana Kalevarastin huippusuunnistaja Antti Nurmonen. Antti, mitä se on reenikausi oikein hurissa? Reenikausi on mennyt ihan mukavasti tähän saakka, että viikonloppuna lähdetään katsomaan, että miltä se näyttää tuosta ollut. No miten täällä Suomessa on ollut aika paljon lunta, niin miten oletko leirillä, miten paljon ulkomailla ja miten on leirit on mennyt? Lyhkäisesti käytiin tuolla Espanjassa maajoukkueen leirikeskuksessa ja siellä saatiin hyviä maastoharjoituksia pankkiin ja ne onkin tullut tarpeeseen nyt sitten, kun tämä lumi on täällä Suomessa vähän viipynyt normaalia kauemmin. No miten viikonloppuna, minkälaisella tavoitteella Espooseen? No, nyt lähdetään hakemaan sitä omaa hyvää suoritusta ja keskitytään ennen kaikkea suunnistukseen, että todennäköisesti se paras loppuaika myös syntyy sitä kautta. No miten on valkkapa siitä hyllystä nyt itsellesi kenkä viikonloppu sprintti? Tämä on aina kyllä paha valinta, mutta kyllä mä tässä kuitenkin luotan taloni. Kyllä, Inovi X-talo 190, silläkö tulee menestystä?